Eduskunnan täysistunto alkaa ja toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen toisena asiana on suullinen kyselytunti, joten pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Ja seuraavaksi pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen jollekin paikalla olevalle ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Huovinen. Arvoisa puhemies, lapsen saaminen on yksi elämän koskettavimmista hetkistä. Vauvat liikuttavat niin meitä vanhempia, isovanhempia kuin muitakin läheisiä. Nämä hetket ovat valitettavasti Suomessa rajusti vähenevä ilmiö. Maassamme syntyy nyt vuosittain noin 52 000 lasta. Pelkästään viimeisen 6 vuoden aikana syntyneiden lasten määrä on vähentynyt yli 1 000 vauvalla per vuosi. Syntyvyyteen vaikuttavat monet asiat. Suuressa roolissa on kuitenkin myös se, miten työ- ja perhe-elämä ovat yhteensovitettavissa. Tälläkin hetkellä monessa perheessä äidit ja isät miettivät, miten pienen lapsen hoito järjestetään. Suomessa pienen lapsen kanssa kotiin jää yleensä äiti. Tämä vaikuttaa tutkimusten ja naisten kokemustenkin mukaan kielteisesti työuraan, työllisyyteen ja eläkkeisiin. Viime kuukausina monet tahot ovat aiheellisesti patistelleet hallitusta tekoihin nykyisen perhevapaamallin uudistamiseksi, jotta lasten hoivavastuu voisi jakautua tasa-arvoisemmin. Arvoisa ministeri, aiotteko esittää hallituksen puoliväliriihessä perhevapaa-uudistuksen valmistelun käynnistämistä? Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, tällaista hallituksen esitystä ei ole valmisteilla puoliväliriiheen, mutta se, että kyllä hallitus on myös tehnyt toimia perheiden hyväksi monella tavalla. Ja mitä tulee sitten näihin työnantajien tai naisvaltaisiin aloihin ja niiden kustannusten jakamiseen, hallitus on tarjoutunut tähän kertakorvaukseen 2500 euroa. Lisäksi on muistettava, että meillä on olemassa ja käytännössä kotihoidon tukijärjestelmä, kyllä, päivähoitojärjestelmä, joka tukee lapsiperheitä. Ja kotihoidon tuki sinänsä on myös suosittu perhe-etuus. Nyt niitä edustajia, jotka haluatte sitten lisää kysymyksiä tästä aiheesta, ilmoittautumaan. Edustaja Huovinen. Arvoisa puhemies, on kyllä ikävä kuulla, ettei hallitus näytä katsovan tätä asiaa riittävän merkittäväksi yhteiskunnalliseksi aiheeksi kevään kehysriiheensä. Lapsiperheet varmasti toivoisivat vähän toisenlaista otetta. Erityisesti 100-vuotiaan Suomen lapsilla pitäisi olla oikeus vauva-aikanaan sekä isän että äidin molempien vanhempien hoivaan. Perhevapaa-uudistus olisi tärkeä myös kansantaloudellisesti, sillä esimerkiksi naapurimaassamme Ruotsissa 25-44-vuotiaiden naisten työllisyys on selkeästi parempi kuin meillä. Nyt suorastaan sinkoilee erilaisia perhevapaa-malleja. Hallituksella olisi mahdollisuus nyt tehdä myönteinen uudistus, jossa leikkausten sijasta lisätään työ- ja perhe-elämän joustavuutta, isien aikaa lastensa kanssa ja vieläpä parannetaan nuorten naisten työllisyysastetta. SDP haluaa uudistaa ja joustavoittaa perhevapaita niin, että kaikki pidetään mukana. Kun monet tahot ovat tämän asian esille nostaneet, aikooko hallitus todella vain seurata sivusta tätä keskustelua? Miksi te ette vie tätä asiaa eteenpäin? Ministeri Mattila. Arvoisa puhemies, edustaja nosti esille tässä, että on monia malleja ja montaa mallia ei voi viedä yhtä aikaa eteenpäin. Yksi taho, mikä mielestäni selkeästi puuttuu tästä keskustelusta, on perheet. Eli perheiden vapaus päättää siitä, miten he jakavat esimerkiksi vaikkapa sen kotihoidon tuen. Kyllä perheet ovat hallitukselle tärkeitä ja perheitä tuetaan myös muuten kuin perhevapaamallilla. On monia tekijöitä, jotka vaikuttavat perheiden hyvinvointiin. Mutta nostitte esille tämän Ruotsin mallin ja ymmärtääkseni Ruotsissa on tilanne se, että siellä työajan joustot ovat laajemmin käytössä kuin Suomessa. Myöskin työajan joustot ovat käytössä Suomessa ja mielestäni se on myöskin hyvä tapa tukea erinäköisiä vaihtoehtoja sille, miten perhevapaita jaetaan.
Edustaja Harakka. Puhemies, on hyvä puhua perheiden valinnanvapaudesta, mutta tosiasia on kuitenkin se, että alle 10% kotihoidon tuen saajista on miehiä. Kyllä se valinnanvapaus tarkoittaa sitä, että naiset jäävät kotiin. Ja kun hallituksella on tavoitteena nostaa työllisyysaste 72%, niin jopa hallituksen oma talousneuvosto toteaa, että se ei tule onnistumaan. Avain siihen, että se 7% korkeampi Ruotsin työllisyysaste saavutettaisiin, on nuorten naisten osallistuminen työelämään, heidän johtajatehtäviensä kasvaminen ja lopulta myöskin eläkkeiden korkeampi taso. Tässä on siis helppo ja kaikkien koko yhteiskunnan kannalta hyvä tapa päästä siihen työllisyystavoitteeseen. Arvoisa ministeri, ettekö todellakaan ole päässyt yhtään pidemmälle tässä perhevapaiden edistämisessä? Ministeri Mattila. Arvoisa puhemies, edustaja Harakka, toistan sanomani, että Ruotsissa työjoustot ovat laajemmin käytettävissä, laajemmin mahdollisia kuin Suomessa. Se on ehkä yksi selittävä tekijä sille, miten Ruotsissa on korkeampi työllisyys. Voi olla ehkä niinkin, että siellä on työpaikkoja enemmän kuin tällä hetkellä kuin Suomessa. Meillä on myöskin työnantajapula tietyssä mielessä. Mutta kyllä tällä hetkellä myöskin vapaata voivat käyttää myös isät. On perheen asia myöskin päättää siitä, miten näitä vapaita tasataan. Ja mikä on tässä suositusjärjestelmässä nyt niin kauhean hankalaa, etteikö sitä voisi kuitenkin kehittää niiltä osin, kuin hallitusohjelmassa on sovittu, ja niillä ohjelmilla, millä eduskuntapuolueet ovat lähteneet vaaleihin? Edustaja Haatainen. Puhemies. Moni isä kaipaisi myös sitä, että olisi ihan oikeasti, aikuisten oikeasti legitiimi oikeus jäädä pois työelämästä hoitamaan pientä lasta hoitovapaalle sillä tavalla, että isälle olisi osoitettu myös osa tästä vapaasta, koska tänä päivänä edelleen eletään hyvin vahvasti näiden roolimallien alla, jossa äiti on se ensisijainen, joka tahtoo jäämään. Aivan kuten edustaja Harakka täällä totesi, niin äidille tämä valinnanvapaus tässä suhteessa yleensä lankeaa. Ja tutkimukset puoltaa sen puolesta, että niissä perheissä, joissa isät jäävät hoitamaan lasta, niin se perheen dynamiikka ja yhteiselo on myönteisempää ja parempaa, ja isät ja äidit ovat onnellisempia. Oletteko ajatellut, että millä tavalla sitten, ministeri Mattila, niin voisitte edesauttaa sitä, että isät jäävät hoitamaan, koska nyt tämän kaltainen valinnanvapaus ei tuota sitä lopputulosta, että isät käyttäisivät yhtä laajamittaisesti vanhempainvapaataan? Ministeri Mattila. Arvoisa puhemies, kyllä tästä keskustelusta myös nyt puuttuvat perheet ja heidän ääni, isät ja äidit. Ja arvostan kyllä, että isä voi olla kotona. Olen ollut itse siinä tilanteessa, että perheessäni isä on jäänyt kotiin hoitamaan perheemme lapsia. Ja isällä on tälläkin hetkellä oikeus jäädä. Ja tietenkin on aivan hyvä, että keskustellaan erinäköisistä malleista. Keskustelu avartaa monessa mielessä ja avaa näköaloja, mutta tällä hetkellä kysymys alkuperäinen kuului, että onko hallituksen esitystä. Sitä hallituksen esitystä ei tällä hetkellä ole. Edustaja Arhinmäki. Toimin viime kaudella tasa-arvoasioista vastaamalla ministerinä ja tilasin tutkimuksen siitä, mitkä ovat syitä siihen, että perhevapaat jakautuvat niin epätasaisesti. Ja kyllä tutkimustulokset osoittavat sitä, että myös työnantajien suhtautuminen isien pitäviin perhevapaisiin isyysloman jälkeen on negatiivinen. Ja silloin, jos isille selvästi korvamerkitään oma osa perhevapaista, niin niihin suhtaudutaan myös myönteisemmin. Nyt useampi puolue on tehnyt omia esityksiä, muun muassa hallituspuolue Kokoomus. Ja nyt kysymys kuuluukin, että te, ministeri Mattila, sanotte, että ei voida tehdä oikein mitään, kun on erilaisia malleja. Miksi ette nyt tee, niin kuin sanoitte, että kun kysytte, että miksi ei voi kehittää, niin tehkää ainakin askelia eteenpäin. Edellinen hallitus pidensi isälle korvamerkittyjä perhevapaita ja joustavoitti isälle merkittyjä tai tapaa käyttää perhevapaita. Miksi te ette tee esimerkiksi tällaista muutosta, jos te ette saa yksimielisyyttä kokonaismallista, niin ottakaa askelia eteenpäin. Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, kyllä tässä hallitus on mennyt eteenpäin myös. Kuten totesin, että naisvaltaisten alojen työnantajille on tämä 2005 euron kertakorvaus tarjolla.
Meillä on edelleen voimassa olevat perhe-etuudet, on kehitetty varhaiskasvatusta. Ja edelleen minä peräänkuulutan sitä keskustelua, että on myös tasa-arvoa se, että tämä keskustelussa ovat mukana myös perheet. Nyt keskustellaan malleista, nyt keskustellaan siitä, että onko hallituksen kesken erilaisia malleja. Niin kuin sanoin, totta kai. Keskustelulle olen täysin avoin, mutta tällä hetkellä, niin kuin alkuperäinen kysymys oli, sitä hallituksen esitystä ei ole. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Puhemies, olen vastikään omien läheisten nuorten perheiden kohdalla todennut, että isän kotiin jääminen on työnantajan suhtautumisen johdosta joskus todella hankalaa. Eli isä olisi halunnut jäädä kotiin, mutta työnantaja suhtautui siihen niin niuhasti, että isä päätti oman työpaikkansa säilymisen johdosta jättää tämän vapaan käyttämättä. Ja tämmöistä asennoitumista työelämässä on edelleen. Edustaja Mäkisalo-Ropponen, odotatteko? Nyt pyydän tätä salia hiljenemään, niin kuullaan tätä kysyjää ja sen jälkeen vastausta. Olkaa hyvä. Kiitos. Eli edelleen sitä asennoitumista tuolla työelämässä on paljon, että äidin kuuluu olla kotona ja isä käy työssä. Ja tähän pitäisi saada lainsäädännölle jotain tukea ja varmistusta, että isille mahdollistuisi silloinkin, kun he haluavat. Ja tähän olisi se lainsäädäntö mahdollistamassa nämä asiat. Mutta onneksi sitten hallituksen sisällä on myös toisenlaisia näkökulmia tässä asiassa. Eli että olisinkin kovasti kiinnostunut kuulemaan, että mitä esimerkiksi pääministeri Sipilä on tästä asiasta mieltä. Pääministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, hallitus on tehnyt tälle asialle paljonkin. Esimerkiksi tämä yrityksiin maksettava kertakorvaus parantaa naisten asemaa työmarkkinoilla. Se mitä nyt tällä hetkellä teemme, meidän virkamiehemme jättävät huomenna esityksen kannustinloukuista ja täällä myöskin perhevapaa-asiat tulevat esille. Sen jälkeen hallitus alkaa tästä huomisesta alkaen oman prosessinsa kohti puoliväliriihiä ja katsomme, että mitkä näistä toimista ovat sellaisia toimia, jotka voidaan sitten puoliväliriihessä päättää. Se on totta, että naisilla ja miehillä on Suomessa isillä ja äideillä mahdollisuus ottaa perhevapaata, mutta työpaikoilla on tätä asennetta, mihin viittasitte. Se on totta. Se asenne minusta menee oikeaan suuntaan, mutta siinä meillä on paljon vielä tekemistä työpaikoilla, että se isän osallistuminen perhevapaaseen olisi enemmän hyväksyttävää. Edustaja Vikman. Puhemies, perhevapaiden uudistaminen ei jää kokoomuksesta kiinni. Kokoomus julkisti tällä viikolla oman mallinsa, joka lisää perheiden valinnanvapautta ja joustavuutta. Kokoomuksen malli kannustaa töihin, mutta mahdollistaa sen, että lasta voi hoitaa kotona siihen asti, että lapsi täyttää 3 vuotta. Kokoomuksen malli myös tukee tasavertaista vanhemmuutta ja parantaa naisten asemaa työmarkkinoilla. Kysyn vielä pääministeriltä, että oletteko valmiita ottamaan keväällä vielä perhevapaiden uudistamisen tarkasteluun, koska nyt kun hyviä malleja on esitetty, niin ei ole mitään syytä vastustaa perhevapaiden uudistamista, paitsi ideologinen halu pitää naiset kotona. Pääministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, vastasin jo tähän kysymykseen, eli meillä on kannustinloukkutyöryhmä saamassa mietintönsä työnsä valmiiksi huomenna, virkamiestyöryhmä, jonka pohjalta käymme sitten siellä tulevat otsikot läpi ja teemme puoliväliriihessä sitten siitä ratkaisuja. Tämä tästä. Edustaja Adlercreutz. Talman, arvoisa puhemies. Viime vuonna työllisyys kasvoi 34 000 työllisen verran, niin se on hyvä asia. Mutta ainoastaan 3 000 niistä on naisia. Se kertoo, että työelämä on tänään epätasa-arvoisempi kuin muutama vuosi sitten. Tämä on fakta. Arvoisa ministeri Mattila, näyttää siltä, että kokoomus haluaa uudistuksia. Keskusta puhuu vähän siihen suuntaan.
onko nyt niin, että perussuomalaiset ovat tässä uudistuksen tulppana? Koska on aivan selvä, että ellemme perhevapaisiin puutu, emme tee työelämää tasa-arvoisemmaksi ja silloin emme pääse tähän 72% työllisyystavoitteeseen. Eikö tässä tilanteessa olisi rehellistä arvioida kanta uudelleen ja nähdä se 72% tavoite strategisena tavoitteena ja arvioida omia kantojaan perhevapaisiin uudelleen siltä pohjalta? Ministeri Mattila. Arvoisa puhemies, perussuomalaiset ovat hallituksessa ja vastuullinen hallituspuolue. Yhdessä hallitus vie näitä asioita eteenpäin. Mutta kyllä, kiitoksia siinä mielessä kokoomuksen mallille vielä, mitä edustaja Vikman ei nostanut esille. Siellä oli hienolla tavalla otettu myös isovanhemmat mukaan. Haluaisin myös tämän tähän mukaan tähän keskusteluun. Mutta mitä täällä on keskusteltu työnantajien suhtautumisesta? Se on todella, jos on niuha suhtautuminen, todella harmillista. Me tarvitsemme siihen ennen kaikkea asennemuokkausta. Ei välttämättä tarvita lakia. Ja vielä nostan keskusteluun sen, että kyllä on selkeästi todettava myös se, että Ruotsin työllisyysaste kokonaisuudessaan on parempi tällä hetkellä kuin Suomessa. Edustaja Ruoho. Arvoisa puhemies, naisten työllistymiseen liittyen kysyisin, miten hallitus edistää maahanmuuttajanaisten työllistymistä. Jos näissä perheissä kulttuurisista tai uskonnollisista syistä naista ei haluta lähtevän töihin. Lisäksi haluaisin vielä nostaa naisyrittäjät esiin. Ne pienyrittäjät, joissa ei ole muita kuin yksi työntekijä. Kun heidän perhevapaan aikana tarvittaisiin myös tällainen kertaluontoinen tuki, koska yrityksen kulut, YEL-maksut, YM kulkevat kuitenkin sinä aikana. Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, niiltä osin kun tämä kysymys koski sosiaaliturvaa, on todellakin niin, että yrittäjien sosiaaliturvaa kautta rantain pitäisi parantaa. Se on varmasti yhtä tärkeää, siis naisyrittäjät kuin yrittäjät muutoinkin. Melkeinpä yhtä tärkeä kysymys kuin tämä perhevapaa keskustelu ja niiltä osin täytyy selvittää, mitä tämä hallitus voi tehdä. Edustaja Lindtman. Puhemies, kun keskustelua katsoo, niin ehkä ei ole yhtä sellaista uudistusta, josta niin laajasti asiantuntijat ovat yhtä mieltä kuin nyt tämä perhevapaauudistus. Ja tässä on useita eri malleja hallitukselle tarjolla. Ja minä uskon kyllä, että yhdessä perheiden kanssa, jos hallitus nyt vaan ottaa tämän käsijarrun pois, niin tässä olisi mahdollisuus rakentaa malli, joka parantaisi naisten työmarkkina-asemaa, nostaisi työllisyysastetta ja olisi joustava myös perheiden kannalta. Esimerkiksi niin, että niitä vapaita voisi myös pilkkoa ja käyttää myöhemmin, joka parantaisi esimerkiksi pätkätyöläisten asemaa. Mutta arvoisa puhemies, nyt en kyllä ihan selvinnyt, että mikä tässä on hallituksen kanta. Tämä kyselytunti alkoi siitä, että vastaava ministeri sanoi, että tällaista esitystä ei ole tulossa. Pääministeri totesi, että ehkä on tulossa ja kokoomus totesi, että tämmöinen tulee. Pääministeri Sipilä on todennut, että tavoite on tärkein ja keinot ei merkitse. Oletteko valmis käyttämään tätä keinoa, pääministeri Sipilä? Onko tämä hallitus valmis antamaan naisten työmarkkina-asemaa, työllisyyttä ja perheiden joustavuutta parantavan uuden perhevapaamallin? Pääministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, niin kuin totesin, meillä on työryhmän työskentely valmiina huomenna. Sen jälkeen aloitamme tässä aihekokonaisuudessa hallituksen yhteisen työskentelyn, joka kestää puoliväliriiheen saakka. Sitten teemme päätöksiä. Niiden päätösten ennakointi tässä vaiheessa, kun emme ole vielä saaneet työryhmän raporttiakaan, olisi kovin ennenaikaista. Mutta se, että miksi Suomessa naisten työllisyysaste on niin paljon pienempi kuin miesten työllisyysaste, tähän kun on paneuduttu, niin täältä löytyy yllättäviä havaintoja, muun muassa se, että 45-55-vuotiaiden naisten työllisyysaste on yllättäen 2014 vuodesta tähän pudonnut, jos oikein muistan luvun, 4%, samaan aikaan kun työllisyysaste on yleisesti noussut 1%. Eli meillä on jotakin muutakin täällä naisten työllisyysasteen takana kuin pelkästään tämä nuorten naisten matala työllisyysaste. Tähän täytyy kokonaisuutena paneutua. Edustaja Saarikko.
Arvoisa puhemies, ilahduin siitä, että edustaja Huovisen ensimmäisessä kysymyksessä nostettiin lähestymistavaksi suomalaisten alhainen syntyvyyden taso. Malleja voi olla monenlaisia. Suomalaisten perheiden asia on toivottavasti yhteinen. Käsittääkseni myös hallituksella voi olla vain yksi malli, ja parasta varmaan olisi ja toivottavaa, että hallitus käynnistäisi laajamittaisen valmistelun. Mitä tulee kuitenkin työllisyysasteeseen, täällä todettiin, että avain siihen olisi perhevapaiden uudistaminen. Eiköhän paras avain työllisyysasteeseen ole työpaikkojen luominen. Toisekseen paras avain tasa-arvoon on palkkatasa-arvo ja kiintiöity osuus isille ansiosidonnaisessa perhevapaassa. Arvoisa pääministeri, mitä ajattelette siitä, että minäkin uskon siihen, että asenneilmapiirillä on myös merkitystä varsinaisen reformin lisäksi? Voisitteko käydä työmarkkinajärjestöjen kanssa vakavan keskustelun siitä, miten isien asemaa työpaikalla muutettaisiin siten, että se ikävä ilmapiiri perhevapaiden pitämisen ympäriltä hälvenisi ja myös joustavan hoitorahan käyttö lisääntyisi, joka on erinomainen osa perhevapaalainsäädäntöämme jo nyt? Ministeri Sipilä. Puhemies, niin kuin totesin aikaisemmin, niin meillä on paljon asenteellista ongelmaa myöskin työpaikoilla sen suhteen, että isät eivät pidä vapaita niin paljon kuin nykyinenkin lainsäädäntö, nykyiset mahdollisuudet ovat. Ja minusta tämmöinen keskustelu työmarkkinaosapuolten kanssa on paikallaan. Ja tämä voidaan ottaa ja otetaan esille esimerkiksi talousneuvoston yhteydessä, jossa partit ovat luonnollisesti paikalla kerran kuukaudessa. Edustaja Järvinen. Arvoisa rouva puhemies, Suomessa isät pitävät alle 10% vanhempainvapaista. Ruotsissa vastaavasti noin 25%. Täällä puhutaan paljon siitä, että työpaikoilla on asenneongelma. Arvoisa rouva puhemies, se ongelma on rahasta. Ruotsissa kaikki yritykset maksavat yhteisesti rahastoon, josta maksetaan kulut, jotka aiheutuvat vanhempainvapaista, riippumatta siitä, onko yrityksellä omia työntekijöitä, jotka saavat vauvoja, vai onko niitä naapuriyrityksellä. Suomessa tätä asennetta pitää yllä se, että jokainen yrittäjä maksaa pussistaan juuri sen verran, kun työntekijät pitävät vanhempainvapaita. Ja sen takia olisi oleellista puuttua ja muuttaa tätä rahoitusjärjestelmää tasapuolisemmaksi. Onko siihen luvassa muutoksia? Ministeri Mattila. Rouva puhemies, tietenkään siihen, mitä siellä työnantajapuolella tällä hetkellä tai keskustelua käydään, niin siihen en pysty vastaamaan. Tämä on tietysti kolmikantaisesti myöskin valmisteltava asia, mutta korostan myös sitä, että kyllä tällä hetkellä myös Suomessa isillä on mahdollisuus jäädä. On mahdollisuus jäädä. Tämä hallitus on myöskin näille naisvaltaisille aloille tarjonnut sen 2500 euron kertakorvauksen, joten ei tässä aivan tekemättömänä ole oltu. Mutta totta kai keskustelu on aina hyvästä. Erilaisten vaihtoehtojen tarkasteleminen on hyvästä. Ja niin on, että työelämä, perhe-elämä elää myös ajassa ja tarvitsemme uudistuksia totta kai jossakin vaiheessa. Mutta tällä hetkellä, niin kuin kysyttiin, niin sitä hallituksen esitystä ei ole. Edustaja Essayah. Hyvä puhemies, perheiden todellista valinnanvapautta rajoittaa ennen kaikkea se, että meillä työmarkkinoilla on miesten ja naisten välinen palkka epätasa-arvo. Ja tuntuukin siinä mielessä kummalliselta, että tämä kotihoidon tuki on nyt nostettu tikun nokkaan, kun kuitenkin sitä voi myöntää sekä isovanhemmille, jotka hoitavat lasta kotona, tai vaikkapa perheen ulkopuoliselle, joka hoitaa lasta kotona. Kotihoidon tuen ainut rajoitus on se, että lasta ei tule viedä silloin julkiseen kunnalliseen päivähoitoon. Ja siinä mielessä on kummallisia nämä väitteet, joissa ideologisesti lähdetään tätä kotihoidon tukijärjestelmää viemään alaspäin. Se ei edellytä sitä, etteivätkö vanhemmat voisi olla työelämässä mukana. On kummallista, että meillä alle 3-vuotiaan kodin ulkopuolella tapahtuvaa hoitoa tuetaan yhteiskunnassa 10-14 000 eurolla per kaupunki per vuosi, kun samanaikaisesti tämä kotihoidon tuki siellä kotona on ainoastaan 300 euroa ja rapiat. Joten olisinkin kysynyt, että mikä tässä oikeastaan niin kuin taloudellisesti on kannattavaa? Eikö alle 3-vuotiaan lapsen kohdalla taloudellisesti kannattavaa ole se, että kotihoidon tuen kautta on mahdollisuus hoitaa lasta kotona? Ministeri Matti. Niin, arvoisa rouva puhemies, mikäli nyt tulkitsin kysymyksen oikein, että edustaja nosti tämän nykytilanteen ja siihen liittyvät hyvät käytännöt ja perheiden mahdollisuuden valita. Tulkitsen tämän niin edelleenkin, että tämä on suosittu perhe-etuus, kotihoidon tuki,
ja että tätä käytetään, sitä voivat käyttää myös isät ja äidit. Ja tällä hetkellä olemme ja teimme niin kuin tämä hallitusohjelma on kirjattu ja puolueet menevät eduskuntavaaleihin itse kukainenkin omilla ohjelmillaan. Ja vielä edustaja Huovinen. Arvoisa rouva puhemies, aivan aluksi täytyy tietenkin todeta, että on hyvin mielenkiintoista, että hallituspuolueiden täytyy täällä eduskunnan salissa kysellä toistensa mielipidettä näin merkittävästä yhteiskunnallisesta asiasta, mutta hyvä, että on paikka sillekin kyselylle. Ministeri, te korostitte useaan otteeseen näissä vastauksissanne sitä, että myös isillä on mahdollisuus jäädä. On mahdollisuus jäädä. Eikö teitä huoleta, arvoisa ministeri, nämä tilastot, joihin te varmasti olette tutustuneet, kun olette pätevä ihminen? Niin näissä nuorten naisten työllisyyskäppyröissä on selkeä kuoppa. Nuoret naiset verrattuna Ruotsiin Suomessa osallistuvat todella vähän työmarkkinoille ja tämä vaikuttaa heidän loppuun työuraansa ja eläkkeisiinsä. Eivätkö nämä todelliset tilastot huoleta teitä? Arvoisa ministeri, lisäksi on todettava, että kyllä näillä asenteilla on merkitystä. Yhteiskunnan on näytettävä suuntaa. Itse sain ministerinä myös merkittävän määrän nuorilta isiltä yhteydenottoja, jotka sanoivat, että kun ei ole yhteiskunnan tukea, ei ole myöskään mahdollisuutta. Ja ministeri Matti. Voisitteko kommentoida tätä? Arvoisa rouva puhemies, kyllä kiitoksia, voin kommentoida. Ja nostitte esille tämän palautteen. Minä saan myös palautetta ministeriöön, myös sitä palautetta, että on hyvä, että kotihoidon tukea puolustetaan ja että siitä nähdään hyviä puolia. Ja isillä on mahdollisuus valita, mutta kyllä, jos asenne ilmapiirissä on muokattava, niin silloinhan täytyy miettiä, että miten sitä lähdetään muokkaamaan. Ja tähän kysymykseen taisi pääministeri myöskin vastata niiltä osin, mikä on ja mitä syitä löytyy nuorten naisten kotiin jäämisen taustalta, työttömyyden taustalta, että se on isompi ongelma. Ja tarkastellaan osana hallituksen eri toimenpiteitä, siis työllisyystoimenpiteitä muun muassa. Kysymys on loppuun käsitelty. Ja seuraava kysymys, edustaja Kasvi. Arvoisa puhemies, viime viikkoina on tullut runsaasti palautetta toimeentulotuen epäonnistuneesta siirrosta Kansaneläkelaitokselle. Hakemusten käsittelyn työmäärä ja tarvittava sosiaalinen osaaminen on aliarvioitu pahasti. Hakemuksia ei ole käsitelty ajoissa, henkilökohtaisia arviointeja ei ole tehty, hakijoita ei ole tavattu, yhteistyö kuntien kanssa ei toimi ja toimeentulon hakijoiden tilanne on sietämätön. Esimerkiksi Espoon Sossussa jouduttiin jakamaan nenäliinapaketit luukuille, koska niin moni Kelasta tullut asiakas aloittaa asiansa itkulla. Kela on ilmoittanut korjaavansa tilanteen, mutta onnistuuko se, etenkin kun hallitus on budjetissaan leikannut Kelan resursseja? Kysynkin, miten hallitus varmistaa, että toimeentulohakemusten asian ja lain mukainen käsittely saadaan turvattua välittömästi? Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, kyllä tämä perustoimeentulon maksatukseen, toimeentulotuen maksatukseen ja käsittelyyn liittyvät ongelmat, ne pitää ratkaista. Kela on siinä se asiantuntijaorganisaatio, joka tätä asiaa hoitaa. Ihmisten arkeen liittyvät ongelmat tulee ratkaista juurikin liittyen tähän toimeentulotukeen. On myös todettava tietenkin se, että Kela on myöskin eduskunnan alainen laitos ja kiitos valtuuskunnalle, Kelan valtuuskunnalle, joka on myös ollut tässä asiassa aktiivinen. Kela on reagoinut tähän asiaan, Kelan johto, ja olen tietoinen siitä, mitä he ovat tehneet. He ovat päätyneet siis lisärekrytointeihin. He ovat kiinnittäneet nimenomaan huomiota kiireellisyysjärjestykseen. Voidaanko nyt jotakin tiettyjä asioita hoitaa kiireellisyysjärjestyksessä ohi tiettyjen asioiden ilmiselvissä tapauksissa Kela myöskin oikaisee ilman oikaisuvaatimusta, mutta anteeksi, tässä nyt aika taitaa olla. Pyydän niitä edustajia, jotka haluatte sitten lisäkysymyksiä tästä aiheesta ilmoittautumaan. Edustaja Kasvi. Puhemies, toimeentulotuen viivästyminen on ottanut varjonsa, että Kelan siirron yhteydessä tuen myöntämisperusteet ovat kiristyneet. Kela on laatinut omat ohjeensa, jotka ovat ristiriidassa sosiaali- ja terveysministeriön aiempien ohjeiden kanssa. Esimerkiksi 18-vuotiaiden lukiolaisten osalta ohjeet ovat täysin vastakkaiset.
Ministeriön mukaan lukiolaisen ei tarvitse nostaa opintolainaa tukea saadakseen, koska lukio ei valmista ammattiin. Sen sijaan Kelan mielestä lainaa on pakko nostaa. Kela kannustaa syrjäytymään. Lopeta opinnot, niin saat rahaa. Kaikki eivät uskalla velkaantua lukiota varten, sillä ylioppilastutkinto ei takaa työ saati opintopaikkaa. Lukiosta uhkaa tulla uusi oppikoulu, johon kaikilla ei ole varaa. Kysynkin, miten hallitus turvaa kaikkien lukuhaluisten nuorten opiskelumahdollisuudet siitä riippumatta, onko heidän vanhemmillaan varaa rahoittaa lastensa lukio. Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, kysyjä viittaa nyt tähän siis säädöspohjaan, joka on laadittu Kelaa varten, joka on siis toimeenpaneva organisaatio. Ja niiltä osin, jos siellä säädöspohjassa on sellaista, joka vaatii tarkastelua niin, että se on selkeää. Totta kai silloin ministeriöllä täytyy olla valmius siihen, että säädöspohjaa tarkistetaan ja muutetaan. Samaten olen ymmärtänyt tämän asian niin, että myös Kela on tietoinen tästä asiasta ja on luvannut tarkastella tämän. Ja ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, suomalainen koulutusjärjestelmä rakentuu niin, että meillä tulee olla mahdollisuuksien tasa-arvo. Eli jokaisella pitää olla taustasta, perheen varallisuudesta, asuinpaikasta riippumatta mahdollisuus opiskella myöskin lukiossa. Ja olen tietoinen tästä esille tulleesta uudesta tilanteesta, aivan niin kuin ministeri Mattila jo totesi. Olen eilen keskustellut Kelan pääjohtaja eli Aaltosen kanssa asiasta ja he käyvät läpi nämä Kelan ohjeistukset asiassa ja palaamme sitten niihin, kun saadaan lisätietoja, että miten Kela aikoo jatkossa ohjeistaa, mutta pääsäännöksi pääjohtaja vakuutti, että tilanne on se, että keneltäkään ei nyt tilanne heikkenisi siitä tämän niin kuin muutoksen myötä. Eli pyrimme tätä tilannetta hoitamaan, mutta ensisijaisesti tietysti Kelan tehtävä katsoa ne ohjeistukset nyt kuntoon. Edustaja Pekonen. Puhemies, toimeentulotuki on viimesijainen etuus, jolla pitäisi saada maksettua ruoka, asuminen ja lääkkeet, jos rahaa ei mistään muualta saa. Nyt ihmiset ovat joutuneet epätietoisina ja epätoivoisina odottamaan Kelan päätöksiä ilman rahaa. Ja viestejä, todella hätääntyneitä viestejä, on tullut meille paljon. Kevään aikana on umpeutumassa tuhansien ihmisten pitkäaikaisen toimeentulotuen päätökset. Ruuhkat tulevat vain pahenemaan. Tämä on todellakin kansallinen skandaali. Toimeentulotuen siirtyminen Kelan maksettavaksi ei pitänyt olla säästöpäätös, mutta sitä se on kyllä ollut valitettavasti pienituloisten ihmisten kustannuksella. Arvoisa ministeri, kunnissa toimeentulotuen käsittelyaikoja valvoivat AVI ja Valvira, jotka saattoivat määrätä kunnille uhkasakkoja silloin, jos määräajat ylittyivät. Kelaa puolestaan valvoo Kelan oma valtuusto, kuten totesittekin. Kelalle ei ole näistä käsittelyaikojen ylityksistä seurannut mitään. Miten kommentoitte tätä, millä tolalla Kelan valvonta on? Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, en käy tässä tuomariksi siitä, mitä Kelan valtuuskunta on tehnyt valvonnassaan. Uskon, että se toimii varsin asiallisesti. Mutta se, että nämä tähän maksatukseen ja käsittelyyn liittyvät ongelmat on ratkaistava. Ja niin kuin tässä ministeri Grahn-Laasonen totesi, niin kyllä hallitus käy myös tiivistä keskustelua Kelan johdon kanssa, Kelan hallituksen kanssa. Ja tiedämme, että Kelan johtoryhmä käsittelee tätä asiaa viikoittain, miltei päivittäin. On annettu lupaa lisärekrytointeihin, jotka on myös aloitettu. Kyllä, varmasti valitettavasti myös Kelassa on jouduttu tekemään paljon ylitöitä ja toivon jaksamista myöskin tälle organisaatiolle. Ja myöskin yhteistyötä pitää tiivistää. Pitää nimenomaan tiivistää kuntien kanssa yhteistyötä, tiedottamista ja näin on myös tehty ja totta kai tehostaa sähköisten järjestelmien käyttöä. Edustaja Niinistö. Arvoisa puhemies. Tämä uudistus on ollut tiedossa jo pari vuotta ja tässä on paljon hyviä tavoitteita. Se, että Kela maksaa toimeentulotuen perusosan, voi taata sen, että se on vähemmän häpeän aihe ja tämä viimesijainen turva on helpommin useampien ihmisten saatavilla. Mutta tästä tavoitteesta tuli nyt sen irvikuva, että tämä siirtymäaika on hoidettu niin huonosti. Ja nyt hallituksen ja Kelan pitää varmistaa se, että kukaan ihminen ei jää vaille sitä perustoimeentulon tukeaan, pystyy saamaan lääkkeet, ruuat ja muut välttämättömät arjen menot hoidettua. Useampi viikko ilman rahaa on näille pienituloisille ihmisille todella kova paikka.
Haluan kysyäkin nyt budjetista vastaavalta valtiovarainministeriltä sekä ministeri Mattilalta, että miten hallitus päästi tämän käymään niin, että näitä varoja ei lisätty, ja onko hallitus varautunut lisäämään nyt varoja, jos Kelan sisäiset rahat eivät riitä? Ja ministeri Mattilalta tarkistan sen, että kun kunnissa etuuskäsittelyjä teki sosiaalityön ammattilaiset, jotka osasivat arvioida sosiaalityötä kokonaisuudessaan, niin Kelassa näitä ammattilaisia ei ole palkattu, vaan kaupallisen puolen henkilöt tekee näitä käsittelyitä. Pitäisikö ammattilaisten määrää lisätä? Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, ensinnäkin niin tämä on siis todella vakava asia ja täytyy tietenkin hoitaa, koska kyse on vähävaraisista pienituloisista ihmisistä, joiden toimeentulo on tosiaankin näistä päätöksistä ja rahojen maksatuksista ajallaan kiinni. Ja tämä pitää ensitilassa saada hoitoon, se on aivan selvä asia. Sen eteen hallitus tekee töitä. Ministeri Mattila kertoi hyvin paljon niitä toimia, mitä tehdään STM ja Kelaa käy jatkuvaa vuoropuhelua. Kelalle on annettu näitä mahdollisuus palkata lisää henkilöstöä, ja kunnistahan, jossa tätä työtä nyt ei enää tehdä, niin tätä henkilöstöä olisi suunnattavana. Silloin kun tämä siirto tehtiin, niin tämä ei ollut säästöpäätös. Silloin Kelan johto oli sitä mieltä, että nämä resurssit riittävät, että värjäävät näillä. Ja nyt tämä asia on sitten tullut hallituksen tietoon, niin kuin todettiin, niin tässä vaikeudessa ja karmeudessa me teemme kaikkemme, että tämä asia korjataan. Omalta osaltamme, Kelalla on päävastuu. Ja ministeri Mattila. Arvoisa puhemies, kyllä, tämä ongelma pitää korjata. Tämä toimeentulotuen käsittelyyn liittyvät ongelmat pitää ratkaista niin, että ihmiset saavat sen avun arjessa, jota he tarvitsevat. Mitä tulee tähän ammattitaitovaatimukseen, sitä uskon myös, että Kela on asiantuntijaorganisaatio. Se myös toimii ja varmasti tarkkailee ja käy keskustelua jatkuvasti myös tämän organisaation sisällä, että mitä ja kuinka paljon ja minkälaista ammattitaitoa siellä tarvitaan, joten luotan tässä vaiheessa Kelan työskentelyyn. Edustaja Honkonen. Arvoisa rouva puhemies, nyt tämä toimeentulotuen perusosan siirto. Kela on todellakin vapauttanut todella paljon resursseja siellä varsinaisen aikuissosiaalityön puolella kunnissa ja kuntayhtymissä. Olisinkin kysynyt ministeriltä, että onko tietoa siitä, ovatko kunnat nyt suunnanneet uudelleen näitä aikuissosiaalityön, varsinaisen sosiaalityön ammattilaisten työaikaa ja resursseja siihen varsinaiseen sosiaalityöhön nyt tämän maksatuksen ja näiden käsittelyjen sijaan, ja kuinka tätä resurssia voitaisiin nyt jatkossa käyttää entistä paremmin sitten perheiden parissa tehtävän sosiaalityön hoitamiseen. Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, juurikin näin, kun tämä laki on valmisteltu viime kaudella 2014, on ollut tarkoitus se, että paitsi joustavoitetaan, mutta myös vapautetaan resursseja kunnista, ja se on ollut lain hyvä tarkoitus. Tämänhetkistä varsinaista lukumäärää tai sitä tietoa, että minkä verran nyt kuntien kanssa on käyty keskusteluja, minulla ei ole, mutta sen tiedän, että Kela tekee viikoittaista, päivittäistä yhteistyötä, käy keskustelua kuntien kanssa niin, että tämä asiakkaan asiat saadaan mahdollisimman hyvin hoidettua, ja varmasti nyt kun tämä pahin ruuhka, nämä pahimmat ongelmatilanteet saadaan ratkaistua, niin sitten pystytään vielä analysoimaan tätä tarkemmin. Andersson. Puhemies, valitettavasti nämä ministerin vastaukset eivät kyllä vakuuta. Silloin kun Vasemmistoliitto ensimmäisen kerran nosti esille tämän tilanteen 2 viikkoa sitten, niin ministeri ei ollut edes kuullut niistä ongelmista, mikä tähän siirtoon liittyy. Nämä ongelmat eivät ole vielä ratkaistu. Pelkästään Helsingissä tämän kuun lopussa on 25 000 pitkäaikaisen toimeentulotuen päätöksiä menossa umpeen. Kyllä. Näitä hakijoita on vielä tulossa sinne Kelaan perustoimeentuloa hakemaan, jonka lisäksi nyt on käynyt ilmi, että siitä huolimatta, että tämä siirto on ollut tiedossa 2 vuotta, niin Kelassa on ollut puolet siitä henkilöstömäärästä, mitä kunnissa aikaisemmin on ollut näitä perustoimeentulotuen hakemuksia käsittelemässä. Eli me haluamme nyt tietää, miten on mahdollista, että tähän siirtoon varauduttiin näin huonosti, ja uskaltaako ministeri antaa näille pienituloisille suomalaisille lupauksen siitä, että Kela pystyy hoitamaan ja käsittelemään näitä perustoimeentulotuen hakemuksia lain määräämässä käsittelyajassa. Ministeri Eli Mattila. Milloin ollaan tilanteessa, jossa nämä lain määräämät käsittelyajat ministeri myöskin Mattila toteutuvat? Nyt. Arvoisa puhemies, ensinnäkin tähän
kysymyksen, että enkö olisi kuullut, oli ilmeisesti kysymys silloin edustaja Pekosen eräästä esimerkistä. Kyllä, me saamme palautetta päivittäin ministeriöön. Ministeriö vastaa niihin yhteydenottoihin kansalaisilta, mikä tulee koskien tämänhetkisiä ongelmia muun muassa. On muistettava myös se, että Kela tekee myöskin paljon muita päätöksiä, hoitaa paljon monta muuta arkiasiaa suomalaisessa yhteiskunnassa. Mutta kysymys siitä, että nyt tämä akuutti ongelma on ratkaistava. Olen luetellut tässä sitä kanssakäyntiä, mitä Kelan kanssa on käyty päivittäin. Mitä tekee Kelan hallitus? Ja myöskin, niin kuin sanoin, kiitän siitä, että täällä on Kelan valtuuskunta, joka valvoo Kelaa, niin ottanut asioihin kantaa. Ja on niin, on ongelma, ja näihin määräaikoihin ei ole päästy, ja on jouduttu lisärekrytointeihin, on tehty ylitöitä. Mutta näillä kaikilla toimilla, ja edelleen aktiivisesti lisätoimilla, täytyy pyrkiä siihen, että nämä asiat saadaan ratkaistua. Edustaja Sarkomaa. Puhemies, perustoimeentulotuen maksatus siirtyi vuoden alussa Kansaneläkelaitokselle. Ja tämän hetken tilanne maksatuksessa on todella vakava. Viimesijaisen etuuden saamisessa ei olla siinä tilanteessa, mikä on lain edellyttämä taso. Kansaneläkelaitoksen valtuutetut ovat asiaa seuranneet tarkkaan ja olemme edellyttäneet, että Kela viipymättä tekee ne toimenpiteet, että maksatus saadaan lain edellyttämälle tasolle. Olemme todenneet, että ne lisävoimavarat, jotka Kelan hallitus on osoittanut, on ripeästi laitettava toimeen. Ja olen puhunut ministerin kanssa ja Kelan hallituksen ja Kelan pääjohtajan kanssa, jos on tarvetta lisäresursseista, hallituksen on välittömästi annettava lisäbudjetti. Kelan on myös tehtävä nuo toimet sillä tavalla, että muiden etuuksien maksatus ei viivästy. Ja mikä on olennaista, ja haluan sen tässä sanoa, kun ihmiset tätä myöskin katsovat ja kuuntelevat, jos on hätä siitä, että ruokaa tai lääkettä ei ole, niin Kelan pitää saman päivän aikana tai viipymättä tehdä päätös, tai sitten myöskin kunnat kykenevät näitä päätöksiä tekemään. Tämä on vakava tilanne, ja tämä on saatava Mattila järjestykseen välittömästi. Arvoisa rouva puhemies, sinänsä en vastaus, kysymystä tästä löytänyt, mutta monta vastausta, niin kuin valtuuskunnan puheenjohtaja tietää, näin on toimittava, on lisättävää resursseja, on ratkottava ne ongelmat ja kyllä käytävää se keskustelu ministeriön ja hallituksen kanssa. Ihmisiä on autettava tässä tilanteessa heidän arjessa. Edustaja Rinne. Puhemies, tuolla on paljon nyt erittäin köyhiä ihmisiä, kaikista heikommassa asemassa olevia suomalaisia, jotka odottaa sitä, että rahaa tulee ruokaan tai lääkkeisiin, ikäihmisiä, lapsiperheitä ja monenlaisia kohtaloita. Ja muistan 2009, kun työttömyys räjähti tietyllä alueella käsiin, niin silloin tehtiin muutos työttömyysturvalakiin, joka mahdollisesti tämmöisen nopean könttäsumman maksamisen, kun ei käsittelyaikoja pystytty noudattamaan. Siellä meni kuukausitolkulla niiden käsittelyyn. Olisiko tässä nyt semmoinen vaihtoehto, pääministeri Sipilä, teille, että ottaisitte kasaan keskeiset ministerit ja päättäisitte, että tämä ongelma näiden ihmisten näkökulmasta hoidetaan nyt mahdollisimman nopeasti kuntoon, päättäisitte tilapäisratkaisulla siitä, että voitaisiin rahaa antaa näille ihmisille välttämättömiin menoihin mahdollisimman nopeasti? Pääministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, tämä on päivänselvä asia, että nämä operatiiviset ongelmat on saatava kuntoon. Tästähän hallituksen esitys annettu jo 2015 tammikuussa edellisen hallituksen aikana. Ilmeisesti me kaikki täällä olemme sitä mieltä, että tämä uudistuksen perusteet ovat oikeat. Mutta nyt tähän tilanteeseen, mikä tällä hetkellä on päällä, niin olemme hallituksena keskustelleet asiasta. Ja vastuulliset ministerit ovat sanoneet, että kun tiedetään, jos joku asia tässä on asetuksesta, ohjeistuksesta, säädöksistä kiinni, niin se muutetaan. Edustaja Kontula. Toivottavasti on ohjeistuksesta kysymys. Aika monissa kunnissa sosiaalityöntekijöillä on se käsitys, että toimeentulotukea harkinnanvarasta tai kiireellistä voidaan myöntää vasta, kun Kela on tehnyt päätöksensä. Kyllä, sellaisena juuri päivinä, kun Kela on auki. Periaatteessa laki toimeentulotuesta mahdollistaa toimeentulotuen myöntämisen jo nyt pelkästään keskustelun perusteella, jos tilanne on riittävän kiireellinen, mutta tämän ohjeistuksen vuoksi sitä ei uskalleta tehdä. Eli jos hallitus haluaa tätä asiaa nyt hoitaa, niin siihen on mahdollisuus.
Lisäksi mä kysyisin, että kun tästä nyt aiheutuu näistä viivästyksistä, että ihmisten laskut viivästyy, ne jää maksamatta, ne alkaa juosta korkoon, niin onko suunnitteilla jonkinnäköistä kompensaatioa ihmisille siitä, että he nyt tässä joutuu maksamaan sitten laskuistaan ylimääräistä, ehkä jopa ulosottoon tämän takia. Kysymys on kuitenkin ihmisistä, joilla todella vähän rahaa käytössä ja pienetkin lisäykset budjettiin tuntuu hirveän isoilta. Ministeri Mattila. Arvoisa puhemies, kyllä ihmisiä on autettava heidän arjessaan ja nämä ongelmat on ratkaistava. Ja kuten tässä pääministeri totesi ja itsekin totesin myös aiemmin, että jos siellä säädöspohjassa on jotakin asetuksia, joita pitää muuttaa, niin sellainen kyetään tekemään, jos se esitys tulee meille esimerkiksi Kelan suunnasta, että tällainen pitäisi tehdä. Toivon myös, että muistetaan, että Kela on myöskin eduskunnan alainen organisaatio ja Kelan valtuutetut myös ovat tässä tehneet aivan hyviä huomioita. Tässä on tehty yhdessä töitä, mutta kuntien kanssa varmasti ja näissä ohjeistuksissa on myös tehtävää vielä ja kyllä Kela käy keskustelua, niin kuin totesin jo aiemmin, viikoittain, päivittäin kuntien kanssa, jotta nämä ohjeistukset ovat mahdollisimman yhdenmukaiset. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Nylander. Ärade talman, arvoisa puhemies. Regeringen lanserade nu sin landskapsreform. Vårdreformen blev alltså en landskapsreform. Nyt hallitus on siis julkistanut maakunta- ja sote-uudistuksen. Siksi on ehkä hyvä palauttaa mieleen, miksi sosiaali- ja terveydenhuoltoa ylipäätään alettiin uudistaa silloin aikoinaan. Siksi, että kaikki suomalaiset eivät pääse nopeasti ja vaivattomasti lääkäriin tai muun ammattihenkilöstön vastaanotolle. On ehdotettu, että esimerkiksi Uudellemaalle tilanne korjaantuisi 1000 lääkärin, sairaanhoitajan ja hammaslääkärin palkkaamisella terveyskeskuksiin. Onko siis uuden hallintotason, eli maakuntien ja massiivisen uuden byrokratian luominen paras ratkaisu perusterveydenhuollon ongelmiin? Kysynkin nyt ministeri Vehviläiseltä, mihin ongelmaan maakuntauudistus on ratkaisu? Ministeri Vehviläinen. Puhemies, se on ratkaisu siihen nimenomaan tämä sote-uudistuspuoli tässä maakuntauudistuksessa, että meillä on ollut vuosikausien nähtävässä, että sillä rakenteella, että kunnat vastaavat, järjestävät, tuottavat ja rahoittavat pääosin sosiaali- ja terveyspalveluita, että ihmisten välillä on suuri eriarvoisuus näissä palveluissa, erityisesti perusterveydenhuollon osalta, ja siihen se on ratkaisu. Me tiedämme kaikki, että tarvitaan leveämmät hartiat, ja leveämmät hartiat on se vastaus, eli 18 maakuntaa, ja sitä kautta pystymme turvaamaan ne peruspalvelut. Kaikista tärkein asia tässä kohtaa on, että me pystymme toteuttamaan perusoikeuksien turvaamisen, joka on sosiaali- ja terveyspalveluiden ydin. Tiedosta, jotka haluatte esittää lisäkysymyksiä tästä aiheesta, ilmoittautumaan. Edustaja Nylander. Arvoisa puhemies, värderade talman. En kyllä ymmärtänyt, miten tämä nyt maakuntauudistus parantaa tätä perusterveydenhuoltoa, mutta kuitenkin haluaisin siirtyä seuraavaan kysymykseen. Värderade talman. Landskapen kommer att sinsemellan bli väldigt annorlunda olika. Mellästä Österbotten har 77,000 invånare, Nyland har 1,6 miljoner. Landskapet Nyland är faktiskt större än hela Estland. Ändå tvingar man in alla landskap i samma tvångströja. Arvoisa puhemies, tässä hallituksen esityksessä sovitetaan samaa pakkopaitaa hyvin erilaisille maakunnille. Keski-Pohjanmaalla on 77 000 asukasta, ja Uudellamaalla 1,6 miljoonaa ihmistä. Ja tähän valtuustoon, maakuntavaltuustoon, valitaan 99 maakuntavaltuutettua. Voidaan puhua valtavasta, massiivisesta demokratian vajeesta. Arvoisa puhemies, kysynkin nyt, miksi hallitus ei ole vaikuttanut tähän demokratiaongelmaan Uudellamaalla?
puhemies, tätä demokratiakysymystä, eli valtuustojen kokoa. Valtuustojen koot tulevat olemaan 59-99 tässä lakiesityksessä, joka on ensi tiistai-iltana täällä lähetekeskustelussa. Ja mä selvittelin myös oikeusministeriöstä, jotka löytyvät myös tästä hallituksen esityksen perusteluista tämän Uudenmaankin osalta, että minkälaisia ongelmia tulisi, jos Uudellamaalla, kuten minunkin oltu yhteydessä, olisi erikseen maakunnan sisällä vielä erikseen omia vaalipiirejä. Ja se tekisi myös sen ongelman, että silloin, kun päätetään koko maakunnan yhteisistä asioista, ne tulevat maakunnat, niiden pitää kantaa koko maakunnasta huolta. Jos siellä olisi vielä osittais omat vaalipiirit, niin silloin olisi aika todennäköistä, että ne vaalipiirit keskittyisivät, vaalipiireistä valitut ihmiset keskittyisivät vain sen oman alueensa asioiden ajamiseen. Ja se ei ole kyllä tarkoitus. Tarkoitus on, että jokainen maakuntavaltuutettu kantaa huolta koko maakunnan alueen asioista. Edustaja Henriksson. Talman, det är ju en massiv reform regeringen nu hämtar hit till riksdagen. Och ganska anmärkningsvärt är att regeringen valde att inte hålla någon presskonferens kring den här stora reformen som faktiskt är historisk. Arvoisa puhemies, yleensä myös silloin kun hallituksella ei ole vielä esityksiä valmiina, niin pidetään myös lehdistötilaisuuksia, vaikka vaan ollaan lähettämässä jotain lausuntokierrokselle. Nyt kun ollaan tuomassa tätä uutta sote- ja maakuntauudistusta, joka on varsin iso uudistus, niin nyt ei edes pidetä lehdistötilaisuutta, jossa kerrottaisiin, että mitä tässä paranee. Koska luulen, että moni kansalainen nyt siellä kotona miettii, että millä tavalla se perusterveydenhuolto, sosiaalihuolto, vanhustenhuolto paranee sillä, että maakunnat saavat tästä vastuun. Voisitteko, arvoisa ministeri, vastata tähän kysymykseen, että miksi ette halunneet kertoa näistä yksityiskohdista, jotka myös askarruttavat nyt monta suomalaista siinä kotona? Ministeri Vehviläinen. Me ollaan kyllä kerrottu näistä uudistuksen monista vaiheista lukuisia kertoja tiedotustilaisuuksissa. Ja tänään kun kello 13 oli valtioneuvosto, jossa päätettiin tästä isosta lakipaketista, 34 lakia kaiken kaikkiaan, niin ne on myös julkistettu yhteenvetoja teidän kaikkien myös kansanedustajien käytettävissä ja myös suuri tämmöinen iso niin kuin diasarja. Ja me tulemme pitämään tätä asiaa paljon esille ja ensi tiistaina on täällä lähetekeskustelu ja tästä on tietoa. Erittäin paljon, kuten te tiedätte hyvin, edustaja Henriksson alueuudistus.fi-sivustolla. Eli ei tätä kyllä todellakaan ole sammutetuin lyhdyin tätä asiaa viety eteenpäin. Mä palaan vielä hetkellisesti siihen ensimmäiseenkin kysymykseen ja siihen, että millä tavalla tämä maakuntauudistus parantaa erityisesti sitä sote-palveluita. Niin kyllä minun täytyy sanoa, että aika monessa kunnassa, pienemmässä ja isommassakin kunnassa ongelma on ollut se, että kunnat ovat joutuneet maksamaan aika yllätetysti erikoissairaanhoidon kustannuksia ja me halutaan, että meillä on taloudellisesti riittävän vahvat hartiat hoitaa koko sote-tehtävää. Edustaja Krista Kiuru. Minua jäi myös askarruttamaan tuohon ensimmäiseen kysymykseen antamanne vastaus ja oli hyvä, että ministeri sitä vielä täydensi. Tavallisten suomalaisten käsityskyky ei aina riitä siihen, että miksi tätä maakunta uudistusta viedään nyt tämän sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen rinnalla. Monet ihmiset eivät ymmärrä, että esimerkiksi minun maakunnassani hallitus on omalla toiminnallaan ajamassa Satakuntaa siihen, että voi esimerkiksi terveyskeskukset loppua pienemmillä paikkakunnilla. Ei tämä kai kuulosta sellaiselta uudistukselta, jota ajettaisi sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden parantamisena. Siksi me ihmettelemmekin välillä sitä, että onko tästä maakuntahallinnon toteuttamisesta tullut itse tarkoitus. Ja minä kyllä kehottaisin vielä ministeri teitä harkitsemaan, että eikö tämän maakuntahallinnon ajaminen ole toissijainen tavoite, ja ensisijainen tavoite pitäisi olla sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden saaminen paremmalle tolalle. Sitähän me kaikki täällä haluamme. Ja kysynkin vielä teiltä, ministeri, että tuleeko hyötyjä niin, että sitä kannattaa ensisijaisena ajaa? Ministeri Vehviläinen.
sen, että sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistaminen tässä uudistuksessa on kyllä kansalaisten kannalta kaikista tärkein asia. Me kaikki jaamme sen, että on monen hallituksen aikana yritetty sitä tehdä ja se ei ole onnistunut. Me myös muistamme sen, että viime vaalikauden lopussa sosiaali- ja terveysvaliokunnassa oli siellä loppuvaiheessa esitys ja se sitten perustuslakivaliokunnan lausunnon myötä kaatui. Ja meillä on aika monella ollut sellainen lähtökohta, että tosiaankin yksittäinen kunta on liian pieni hoitamaan sosiaali- ja terveyspalveluita. Ja tähän halutaan saada muutos. Leveämmät hartiat järjestämään tätä asiaa ja valtiolta tulee tässä kohtaa rahoitus, jotta voidaan turvata tämä asia. Mutta sitten maakuntauudistuksen puolelta totean, että kyllähän se on ihan selvää, että meillä aluehallinto, sekä valtioaluehallinto että kuntayhtymäpohjainen aluehallinto on ollut erittäin sekava ja me halutaan koota sitä yhteen. Hallitusohjelmassa on ihan selvästi sanottu, että kokoamme näitä yhteen ja sitä myös tässä tehdään. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Ehditään ottaa vielä yksi kysymys edustajaa Kulmuni. Arvoisa rouva puhemies. Suomesta tulee Pohjoismaiden, Kanadan, Yhdysvaltojen sekä Venäjän muodostaman arktisen neuvoston puheenjohtaja tänä keväänä. Arktisen alueen kiinnostavuudesta kertoo sekin, että myös arktisen neuvoston tarkkailijajäseninä on maita, jotka eivät suoranaisesti ole arktisia, kuten Etelä-Korea, Intia, Kiina ja Japani. Kuluneella viikolla ulkoministeri Soini vieraili Kiinassa ja keskusteluissa oli esillä myös arktisia kysymyksiä. Puheenvuoroissa arktisista asioista Suomi on korostanut muun muassa ympäristöarvoja, ilmastonmuutoksen hillintää, logistiikkaa, viestintää, koulutusta ja esimerkiksi korkeaa meteorologista osaamista, jota Suomessa on. Jo pitkään Suomessa on visioitu Jäämeren radasta ja nopeista datayhteyksistä arktisen kautta Euroopasta Aasiaan. Minkälaisia konkreettisia tavoitteita Suomen hallituksella on arktisen neuvoston puheenjohtajuuskaudellaan paitsi kansainvälisen politiikan osalta, mutta myös yksittäisten edistettävien hankkeiden saralla. Ministeri Soini. Arvoisa rouva puhemies, erittäin tärkeä ja mieluinen kysymys. Todella Kiinassa ollaan myös, joka on tarkkailijajäsen, äärimmäisen kiinnostuneita tästä ja aikovat olla todella aktiivisia. Tässä on paljon bisnesmahdollisuuksia. Meidän ohjelmamme on hyvin kunnianhimoinen ja se käydään esittelemässä Washingtonissa ja sieltä mennään Fairbanksiin sitten ottamaan tämä nuija vastaan. Painopisteenä on ympäristönsuojelu, viestintäyhteydet, meteorologia ja koulutus. Tämä on suuri mahdollisuus Suomelle monessakin mielessä, ympäristömielessä, alkuperäiskansamielessä, mutta myös sikäli, että me olemme sellaisessa pöydässä, jossa Yhdysvallat ja Venäjä on yhtä aikaa. Ja myöskin Euroopan komission, Euroopan korkea edustaja Mogherini tulee tässä ominaisuudessa käymään Suomessa kesäkuussa, että tämä on aika hyvällä mallilla. Vielä ehditän ottaa lisäkysymyksiä, mikäli siihen on halukkaita, edustaja Ojala-Niemelä. Arvoisa puhemies, arktinen politiikka esiintyy usein ohjelmissa ja strategioissa epämääräisinä toiveina ja tavoitteina. Harvemmin puhutaan konkreettisista toimista, joita alueella voisi toteuttaa. Junarata Suomen läpi Jäämeren rantaan on yksi konkreettinen keino, jolla voidaan parantaa arktisen alueen saavutettavuutta. Rata hyödyttäisi muun muassa Norjan kalateollisuutta, kotimaisia metsä- ja kaivannaisteollisuutta ja pienentäisi kuljetusten ympäristövaikutuksia sekä tieliikenteen turvallisuutta maantieliikenteeseen verrattuna. Myös matkailulle reitti Suomen läpi Jäämeren rannalle avaisi uusia mahdollisuuksia. Kysyisinkin, olisiko tässä sellainen tavoite, jota nyt kannattaisi hallituksen ryhtyä voimallisesti viemään eteenpäin? Ministeri Berner. Rouva puhemies. Jäämeren rata on todellakin yksi hyvin konkreettinen hanke, josta olemme käyneet keskustelua viimeksi Norjan liikenneministerin kanssa ja pohtineet sitä, että onko meillä millaisia yhteistyömahdollisuuksia edistää tämmöistä yhteistä hanketta. Olemme käyneet sitä läpi, että millaiset voisivat olla siihen liittyvät rahoitusmallit, miten tämän vaikuttavuusarvioita voitaisiin tehdä alueelle, niin kuin mainitsitte, sillä on useampia näkökulmia. Ja samalla myöskin pyritty arvioimaan, että miten tämä liikennekokonaisuus vaikuttaisi
siihen, että meillä on toisaaltaan etelässä tämä Tallinnan tunnelin hanke ja sitten pohjoisessa voisi olla Jäämeren radasta luontaista yhtymää. Me käymme tätä oikeastaan jokaisessa tapaamisessa Pohjoismaiden ministereiden kanssa läpi, kun käymme tätä arktistakin aluetta läpi ja siinä kohtaa pidämme tätä edelleen vireillä. Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, juuri tähän Tallinnan tunneliin liittyy tämä kysymykseni. Eli itse näen sen nimenomaan osana Jäämeren rataa ja kysyisin sitä, että missä vaiheessa nämä selvitykset, mitä siihen liittyy, niin mitä niille tällä hetkellä kuuluu. Ja sitten vielä se, että onko se nimenomaan toteutettavissa Rail Baltican jatkeena, jolloin siinä on tämmöinen eurooppalainen vahva näkökanta. Teri Berner. Arvoisa rouva puhemies, Tallinnan tunnelista on menossa selvitys, jossa tällä hetkellä selvitetään merenpohjaa ja siitä on saatu ensimmäisiä tietoja. Tämän lisäksi myöskin kaupungit ovat tehneet selvityksen sekä Tallinnan että Helsingin päädyssä ja lisäksi myöskin olemme käyneet keskusteluja sitten Euroopan unionin kanssa siitä, että millaisia rahoitusmalleja tässä voisi olla. Jatkumoa Rail Balticalle on yksi mahdollisuus ja nyt pitäisi tietysti myöskin katsoa, että Rail Baltica pääsee hyvin käynnistymään ja etenemään, jotta siihen voidaan sitten tehdä jatkumoitakin. Mutta asia on vireillä ja etenee sitä kautta koko ajan. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja samalla kyselytunti on päättynyt.